Tällaista tällä tulee. Ei mulla tuu noin hyvä. Karo, tule! Karo, tule! Ai tääkään, pitäis ostaa HD-kamera, ei tälläkään ole mitään kauhean hyvää tuu, kun sä pistät sen tupeen. Hyvä Kassu! Mahta koira nukkua ja syönä hyvin. Karo irti! Sergei, karo! Sano irti! Oi! Oi, he pyrkele! Karo irti! Irti! Arvasit sä kuvaa mun tissejä. Tissejä? No, kato nyt, kuka sen nyt kaato? Minä kaadon ensin ja nyt sinä. Kara, tänne, irti. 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 Kara, tikka. Kara, irti, kara. Irti. Hyvä Kassu. Hyvä Kassu. Me komentaa tyttöjä ja poikia. Sulla on kiva keppi siinä. Oho. Roope. Saiko Seri nyt sen pallonsa siellä? Nyt te sais erisen pallonsa, niinkö?